on Viherlassilan kasvihuoneen kasvukausi korkattu alkuun. Tässä vaiheessa sit saattaa luvan kanssa hanskat pois käsistä ja hakea kupin kahvia. Muistakaa kastella useasti, vaikka siellä on katetta päällä ja muuta, niin kasvihuone kuumenee. Tuulettakaa ja kastelkaa ja syökää sieltä kaikki, mikä on syötävissä, ja nauttikaa tästä kauneudesta. Hyvää kesäalkua. Viherlassila ja maailmasi kasvaa. Alakylän tie Turku.